Sieltä nousee sitten Fedorov, kolminkertainen Stanley Cup voittaja Detroitissa. Vähän hitaasti tuntuu Fedorov toimiva, mutta siitä huolimatta kädet käyvät täyttävästi. Ovechkin pistää loistavasti maalille ja Venäjä loistavalla hyökkäyksellä johtoon. Sieltä tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. 1.23 on pelattu vasta ottelun ensimmäistä erää. Ja Venäjän kannattajat laittavat liput liehumaan. Alexander Semin rynnistää maalin eteen. Venäjä täysilukuinen kahdella pelaajalla röyhkeästi päälle. Sitten tulee aivan vapaa paikka Brent Burnsille. Brent Burns tulee tilanteeseen. Hyvät harhautukset. Ja kova kuti ja Brent Burns iskee pelin tasoin. Brent Burns iskee pelin tasoin, kun peli on pelattu 3.54. Onpahan ollut hieno alku tälle ottelulle. Brent Burns, Kanadan puolustaja. Ensin hieno harhautuslaukaus ja sitten ajassa 3.54 kiekko häkkiin. Takaa nousee sitten Susinski. Aika vaarallinen kiekonmenetys hänelle, mutta hän oma miehensä hoitaa. Sitten pääsee vapaasti tulemaan Chris Kunitz. Ja Susinskin täydellinen munaus keskialueella. Chris Kunitz, tämä Anaheimin pelaaja, joka on ollut varsin pienessä roolissa, spurttaa karkuun ja yllättää Jevgeni Nabokovin. Ja nyt on sellainen tilanne, että nyt ei venäläismaalivahti pysty sitten joukkuettaan pitämään ainakaan tässä vaiheessa pystyssä. Hyvin liikkuu siinä Zinoviev. Hyvin peittää myöskin puolustajapari Daniel Markov. Sitten tulee Heathin laukaisu, epäonnistuu. Saint-Louis pelaa maalin eteen! Ja sieltä kiekon iskee häkkii sitten. Onko siinä Brent Burns neljän keskellä? Ja nyt tulee armotonta koulutusta Venäjän joukkueelle kyllä. Nyt on armotonta koulutusta. Brent Burns tekee toisen maalinsa tässä finaalissa. 14.51 pelattu neljän keskellä puolustaja Brent Burns. Ja sitten syöttöyritys uudestaan, se tulee viivalle. Siellä on sitten Kornejevi, laukaus lähtee välittömästi, mutta ohi menee saman tien toiselta puolelta. Loistava Seminin veto! Loistava Seminin veto suoraan päädystä tulleeseen kiekkoon. Ja tällä tavalla Alexander Semin on tehnyt 2 maalia ottelussa. Ja ottelu on 3-2. Venäjä sai mitä se haki. 10 sekuntia jää rangaistusta vielä olisi jäänyt jäljelle. Alexander Semin. Heath on erittäin tarkasti ollut pidettynä koko ajan tässä ottelussa. Ja niinpä hänelle ei tässäkään tilaa. Tulee Keslavon maalin takana. Rick Nash on siellä maalin takana myöskin. Ja tämä on se vaarallisin paikka, mihin tämä ryhmä pystyy. Niin kuin näkyy! Danny Heath saa sen ainoan paikan. Ja niin se vain on, että on tämä ihme mies, tämä Danny Heath. 9.56 on pelattu ja hän yllättää nyt pikkaisen helposti Nabokovin, mutta on tämä ihme mies. Hän hiihtelee siellä puolitoista erää jälleen. On ollut syöttämässä yhtä maalia, mutta kun saa sen paikan, niin ajassa 29.56. Ryan Getzlaf syöttää ja Heathin nopea laukaus. Ja kannattajajoukot ovat aavistuksen verran nyt hiljentyneet. Tässä Venäjän paine on sen verran kova. Sitten lähtee Seminin laukaus jälleen, mutta kimpaa parikin pelaajaa. Sitten maali tulee! Kyllä! Sieltä se tulee se maali, nimittäin sieltä hiipii kuin haamu Aleksei Tereschenko taustalta ja Venäjä tulee vielä otteluun mukaan. Sieltä hän tulee suoraan vaihtoaitiosta tämä vähälle peliälle jäänyt Ufan pelaaja Aleksei Tereschenko tekee turnauksessa toisen maalissa, tekee sen arvokkaaseen paikkaan. Ja hyökkäyksen käynnistys hyvin laitaan, sieltä löytyy Radulov, hänen peränsä Zimera. Sitten keskellä on Spezia katkaisemassa, takaa nousee sitten jälleen venäläishyökkäistä yhdessä tällä kertaa Broschkin. Sitten nousee Kovalchuk ja Kovalchuk tasoittaa ottelun. Ilja Kovalchuk tekee ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa, kun 5:14 on pelattu. Ja nyt tulee sitten Gambonille se ensimmäinen paikka, että ihan ei ehkä ollut hereillä. Steve Tejos ja Dan Hamhuis-puolustaja parina tässä tilanteessa. Venäjä tuo varmasti kiekon nopeasti alueelle, mutta ei tule tietysti yhtään virhettä myöskään. Niinpä kiekko tuodaan siellä Fedorovin toimesta hyökkäysalueelle. Fedorov pelaa poikittainen, pelaa siihen Kovalchukille viivalla. Kovalchuk lähtee nousemaan ja Kovalchuk ratkaisee maailmanmestaruuden Venäjällä! Ilja Kovalchuk, joka on ollut pimennossa koko ottelun, tulee sieltä esiin ja pommittaa ohi Gambonin. Pato on murtunut! Vuoden 1993 jälkeen Venäjälle voittanut kertaakaan maailmanmestaruutta, nyt se sen tekee! Ja Ilja Kovalchuk nousee varjojen yöstä ratkaisemaan ottelun. 2 erää täysin pimennossa. Sitten hän lyö pelin 4-4 ja lyö pelin jatkoerässä 5-4. Ja sitten Aleksei Morozovin suuri hetki. Hyvät naiset ja herrat, Venäjä on maailmanmestari 15 vuoden tauon jälkeen.
joukkueen sankarin johdolla, Ilja Kovaltsukin johdolla. Kättelyseremoniat. Turnauksen pistepörssin voittaja Danny Heath toisen kerran urallaan. Tehopisteet 12+8.